Uusi yritys. No herrasta. No niin. Olemme valmiina. Ja nyt jäädä jumalauta. Vittu! Ota susta kuva. We are waiting. Asta! Mä menen lähemmäs. Et tuu mun tielle. Vitun noovi. Aina kun sanotaan tollain, niin sit se poksahtaa. Noi koittaa saada kuvaa silleen, että toi äijä. Kuvataan vähän. Noi koittaa saada kuvaa silleen, että toi äijä on keisir taustalla, mutta eivät tule onnistumaan. Mitä tää? Me ollaan niin vitun valmiina. Kato, meidän kiinalaiset ystävät on tuolla takaa. Kuvataan niitä. Mä saanko vitun kunnon kuvan siitä? No totta kai kiinalaiset. Ei poksahda! Pitäisikö meidänkin mennä tonne, kun se Et sit pelästy. No vittu! En mä tahallani pelästy. Just sit tulee. Onks sun videolla se? Ei, vaan kuva. No ready. Jos nyt kun venaa, niin sit pelästyy aivan saatanasti sit kun se tulee. Kai tää kuvaa. Mähän pelästyn nyt. Ihan kun ylipää pahtimesta. Tää on ihan sama, siis paitsi et 10 kertaa pahempi. No kun se on niin iso. No niin vitun iso. Joka kukku siis paljon melkein. Oli söpöinen pussas äsken. Vitu hipit. Oli söpöi. Näyttää ihan Pilsan opiskelijoilta. Ite oot. Enkä oo. Nyt se tulee kohta. Woohoo! Se oli muuten aika hyvin ennustettu. Se tulee kohta sit. Mä haluan mennä katsomaan tuolta sit ihan läheltä kerran. Okei. Homoherran laukeaminen kuvattu. 1/10. Ristikuvausta. Mutta vielä yksi keisirotanta. Mäkin on. Mä pelästyt niin saat. Oi Jeesus! Kiinnosti. Tää ilmasto ei tee hyvää Jadelle. Äläs nyt herrasmies tule siihen eteen. No niin, kiitos. Kai tää nyt kuvaa. Tuo, että mä... Joo. No niin. Alright. I decided that one time I get close and fuck this. Voi vitun homo! Se kaastuu! Tää ei nyt ollu yhtään hyvä juttu. Vittu. Lopeta. Se oli ihan perseet. Tunnelmat. Mahtavaa! Woo! On sellainen pieni hehehe. Jeesus, nyt mennään. Yritetään meidän vielä. Häh? Odotas nyt. Mitä? This fucking awesome! Näyttää kuvia. Otin käännykällä kamera tossa. Tää on mahtava alamäki. Tää on ihanat toi pop. Ui, ei sillä on punainen naama. Se ei jaksa kävellä tätä. Pitäisikö kysyä, että tarviiko juotavaa? Oli vai? En minä tiedä. Looks like he's having so much fun now. Let's try! Yeah, It's not that can you take a hard! picture of me? Yeah, of course. Go ahead and hold on a second. Okay, what am I gonna... Ei mitään lisättävää. Mauva. Siis moro. Piano, mä olin yksi tuolla. Mikä? Mä jään jättöjuoksena se ylöspäin tässä.
Missä on 2 mannerlaatan reunoja on siis Sä oot voinut kertoa. koska sä et saa kertoa sitä. Sellaista. Kumman puolen mä valitsen? En tiedä. Asetusasento. Ei pystyn tehdä. Miksi mun tulee mieleen koko joku mikä se on? Loch Ness! Täällä vaan yhtäkkiä voi alkaa tulla jotain fucking saaria. Siis ihan tosta vaan. Jostain purkauksista. Se meidän tyyppi sanoi. En voi ymmärtää, että miten, mutta niin vaan käy. Jaan, ota kamerasta. Käy. Se hylkäs mun sitä vittu. Meinasin uskaltaa, että jalat molemmin puolilla tolleen, mut en vittu uskalla. Mä en vittu uskalla. Mä kuolisin. Uskalla. Se me äsken revettiin tässä, että Jaana unohti huivinsa taksin. Ja kuka on sen takia mulle vieläkään 10 €? Mä luulen, että mä ite muistaisin, mutta mulla lähti viimeisenä, en mä muistanut sitä, että Jaana unohtaa jotain. Koska mä oikeesti luulen, että Jaana ei unohda. Ja nyt sillä on mun huivi. Koska minä, järkevä Jade, otin 3 huivia mukaan tän takia. Mä hönkin tähän kohtaan. Mä kiersin sua hönkimästä siihen. Mä en halua mitään sun kuolaa mun huiviin. Tai mitään henköä. Apua. Tilanne on nyt se, että menemme nyt syömään. Jaana jätti melkein kukkarostakin lattialle. Takki on rikki. Sen takki on rikki. Täksen takki on rikki. Mä en ymmärrä. Mitä täällä tapahtuu? Kaikki kadutaan tavaroita, paitsi mä. Okei, miten mäkään unohdin, mutta mä oon 10 € velkaa. Piilarit mammaa. Joo. Jaanalle sopii mun huivi. Kunhan ei kuolla siihen. Kuola valuu. Nyt minä katson Amerikan lähetystyyppejä. Tää on niin siistiä. Mä kuvaa kyllä siitä. Mä niin haluan kuvata sieltä, että mä otan yhteiskuvan. En päästä ikinä pois. Jos sä nyt mun kamera. Hei, mä näin siinä. Ne kantoi semmoista isoa taulua, jossa oli Obama joku muu. Obama! Varmaan joku Putin. Saksalaisten veli ja turvamiehet heiti niiden kanssa herjaa ja itken. Ja Anna itki, kun sä jätti sen ihana huivi. Vitsi, mä tuun vittuille tästä, kun se rauhoittuu. Tehdään tästä, anteeksi. Tehdään tästä joku tapa, että sä unohdat aina jotain tavaraa. Kunhan sä annat mulle ne tavarat, mitä mä unohdan. Oikeelle. Me menemme sen ihanan loppupäivän. Täytyy lopettaa, koska äitistyypit. Ensimmäinen kysymys. Miksi täällä on tuollaisessa tärkeän näköisen niin kuin, talon lipputangossa 3 gay-lippua? Miksi? Mä en välttämättä halua tietää. Mutta tässä on se joulukauppa. Ja miten miten tämmönen voi pysyä pystyssä? Ihmisellä on aina jouludaa. Ai niin, kohta tulee joulu. Hehe. Ei gay-talo. Islanti on homoystävällinen maa. Pointsit. Punainen ovi. Kravaatin sidontaohjeet seinässä. Jaana approves. Tilanne. Meillä tulee kohta iso riita täällä, kun ei löytä paikka mihin mennä syömään. Ja mä en jaksa riidellä. No ei riidellä, ei. Kinastele vaan, että käydäänkö eikö, syödäänkö vai eikö, ei. Me riidellään. Ei kyllä huomaa. Sen kyllä nyt kyllä huomaa. Tätä kinastelu on ihan vaikeeta. Mennään nyt tänne. Täällä palaa! Ravintola palaa! Lähdetään maksamatta pois. Joo! Kaikki vanhin kittä lähtee ravintolasta pois. Huutaa yhtäkkiä tulipalo. Kaikki juoksee ohi, pääsee maksamatta pois. Tuolla se pilisee. Ja meni syömästä. Tää on niin siisti. Täällä palaa! Nyt täällä alkoi haisee. Poliiseja tuli. Ikkunan takana. Kenen ruokapallo? Täällä on ihan kaikki. Vähän noloo. Sä sitä sammumaan.
Te ootte joku tyynynkin. Kohtaa. Miten on kasvanut palamaan? Voi olla. Mikä? Kato, se öljy siis... Sun ruoan takia tää paikka syttyy palaamaan. Se on aivan järkyttävää. Tästä talossa saisi joku siellä heppapaikassa on ihan ok. En mä tule silläkin kun viimeisen illan tilapäivitys. Minä en ole pakannut. Jade on valmis. Kaikki Ekana. muut on. Niin on. 10 pistettä papukajan merkki. Jei. Lunnimerkki. Ei täällä papukajia. Mä sain pointsei. Ei taas pointseja. Rentälyskelit. Mielestäni missä toi mun juttu on? Ei niitä varmaan kauhean paljon saa, jos mäkin saan vaan 20 siitä 160 tai jostain. Ihmisiä viedään kuulkaas. Oikein vedetään mennä. Käkkä. Kello on istunnin aikaa. Varttia yli 4. Ei se kuulosta niin hienolta. Aamusta varmaan näkee, että vähän väsyttää. Hei, se nukkuu, kun me luvattiin. Se oli hieno viihaus meneillään. Ihan amerikkalaisia sopimuksia. Sait traumata amerikkalaisista. No voipa kuitenkin olla niin vaarallisia. Amerikkalaisista. Mä menin uhkaamaan mun vartijaa. Ei varmaan voi sanoa, että silleen videolle, jos pistetään nää YouTubeen. Mä en mä oikeastaan voi mitään pahaa. Mä olin kuvaavaa. Mä olin kuvaavassa. Mun tekis mieli, kun sun hiukset näyttää täältä. Mun hiukset näyttää oikeesti täältä. Kato tätä. No se on järki, se on harjattu. Miksi meni sieltä sun harjata? Mä myönsin. Ihan myönsin sen. No se on leikkiä. Kuvatunnelmia aika silleen sopivasti. Kammalaa. Mutta Islantia nyt tähän. Tämä on ihan halusta. Miten peilikuva muuttuu eka silleen? Mä olen. Ei pysty. Ei pyke. Joo. Meidän bussikuski on ihan hullu. Se on siisti tyyppi. Se osaa kaikki kieliä. Nyt sinne tuli ei suomalaisia. Ei pyydä Se lentää sille, että se kone lähtee Suomeen. Kone lähtee Suomeen. Meillä on mukava taksikuski, se on siisti tyyppi. Mulla on ajatus ihan erittäin meitä. Mutta nyt. Kello on aamu 5. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Uhkailin just Jaanaa. Me vaihdettiin nyt bussiin. Ei hyvä. Vaihdettiin nyt bussia. Me mentiin ensimmäisellä bussilla 0,5 kilometriä, mutta me meni puoli tuntia. Se oli ihan hauskaa. Se oli hauska tyyppi. Sitten oli yksi meidän japsuseuralainenkin vielä. Ja nyt tää video. Mikä japsu? Se oli yksin. Ja se oli ihan kiva matka. Joo. Aamu 5 ei kannata ärsyttää. Kuka ärsyttää? Jos sä yrität tahalla ärsyttää, mutta ei mä uskalla ärsyttää. Mitä on tehnyt? Mitä? Mitä sä teet? Kiitos Jeesus. Se varoittaa etukäteen. Hyvää päivää. Ei ole aamuihmisiä. Mä rupean nukkumaan. Mä en ärsytä ketään. Totta. Parempi näin. Mä rupean syömään. Rupesta lentoasemalle, mä aloitan. Tilanne on nyt se, että ollaan koneessa. Jade oksettaa, Jaana ihan normaali. Mikä on ihme? Niin. Ulkona on mahtava keli. Banaani! Toinen asia on se, että ikkunat on likaiset, ei saada kunnon lentokuvia. Lentotilat käynnistöihin. Jee, kohta Suomi. Alkaa vähän niinku tää suomen kielikin nousee päähän, kun kuulee itsensä kaltaisia ihmisiä. No, Suomen kieli nousta päähän. yes. Ei saa lentokentältä yhtään videoa, koska oli pirunmainen kiire. Joo, Jostain syystä tuli kiire, hirveä kuumuus, hirveä kauheasti kiinalaisia. Me saatiin onneksi tyynyt. Tadaa, koska mä ajattelin ainakin laittaa tähän tyynyyn. Ilma on mitä mahtavin. Se on kyllä aika vitsi. Se on hieno. Jaana
Tämä on positiivista ajattelutapaa, koska ei sada, niin lentokone ei voi luistaa. Nousussa. Hauskaa. Kerrotaan siinä. Joo. Mutta jäämme Suomessa. Ei kun lähdemme tämän lennon keskellä, koska täällä on niin tylsää. Sitten tulee loppufiilikset. Tulee pitkä video. Okei. Siellä se on. Sinne se jää. Sehän on ihan perseestä. Näytetään varmaan ihan perseestä tulla Suomessa. Siis mä oon vahingossa huusin yhdelle bussikuljettajalle. Ne käyttäytyy ihan paskamaisesti. 2. No toi oli ihan ok, toi mikä meillä nyt. Se ei sanonut mitään, se vaan antoi rahaa silleen Suomi. Keskellä päivää parhaillaan aikaan me bussissa tällaista kohtelua. Islannissa meet 3:30 aamulla bussiin. Ja siellä bussikuski puhuu 6 kieltä ja Hymyilee, nauraa, huvittaa, on hauska, heitä vitsiä, läppää koko ajan. Se on sika hieno, nyt se vasta älyää. Se mulla on täällä metsien keskellä. Todellakin. Meidän matkaseura oli niin hyvä, että lähdetään minne vaan. Jos toi hyväksyy mut mukaan. Joo. Se on hienoa. Kaikki melkein koettiin. Välttikuumat lähteet, mutta se ei haittaa yhtään. Koska me todettiin, että siellä ei poreammeita. Enkä siellä käyttää poreita. Siinä oli vielä apua. Ei pistäkään mut akku laittaa loppuun, mä otan kädet vaan. Joo, hyvin kesti lyhyt akku. Joo, ja tilaa. Se oli positiivista. Outo tunne, kun meidän ympärillä olevat ihmiset ymmärtää meitä. Outo tunne, kun täällä ei näe mihinkään täällä on puita. Täällä on ihan oikeasta. Nyt istutaan pari tuntia bussissa. Mikä? Lukee koulujuttuja, etän jaksaa. Paska fiilis on kun koulu. Mun kännykkä ei toiminut Islannissa. Mun otin vasta äsken. Kun tulin Suomeen, niin mun kännykkä vaan bling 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 bling. Viestei. Ja ihme päivityksiä koko ajan. Tää puhelina. Mutta se on ihan hyvä, että sai vähän erkaantua puhelimesta. Se oli Facebookista pois. Mitä se nyt oli? 5 päivää. 4 päivää. 4-5 päivää. Joo, hyvin. Olen yllättynyt tästä suorituksesta. Yllättynyt. Miten mä olisin päässyt siellä Facebookiin? Mutta ei sulla tullut vierotusohjelmiin. Ei. Julia sit ostettiin vähän viime tingas. Ehkä pikkasen joo. Paljon karkkia ihmisille. Ja Pysytään lakrisaleissa. nyt on ikävä ollut lakrit, eiku salmiakkia. Islannista ei sano mistään salmiakkia. Se on salmiakkipönttöä, vaikka piti ostaa vielä, kun mä addiktoiduin niihin. Aha. Siis mä oon tekevän Islantiin, että mä addiktoiduin salmiakkiin. Oliko tämä hyvä niin? Meidän hotellilla jopa oli aamupala 3:30 aamulla. Oli kivasti tehty. No sit joku ihmetteli myös vielä meidän bussiin. Randomi, ja siis se ihme hikkunen oli ite soittanut. Ai niin, se ihme näytti kummilta. Tuli sillä Niinpä. Meidän bussikuski osasi vaikka mitä kieliä. Se nyt tuli yhtäkkiä lisää akkua. tosi jännää. Hyviä komeita. Opettiin japania. En kyllä muista yhtään enää. Siltä minä rakastan sinua. Ehkä se puoli 4 ei olisi sitä. Se jatkokin näytti ihan vittualaisesta. Älä. Päästiin huumebussiin. Siellä oli huumevalot. Mutta aina kun puhuu siellä, oli täynnä ihmisiä. Mun vieressä oleva haisi ihan perkele paskalle. Olitte puolen mukaan. Mä kiroon nyt, kun mä oon Suomessa. Mä en kironnut se varmaan kertaakaan. No kirosin mä muuten näin paljon. Opeteltiin